Mä tein jo lopputyönä taidetyöllisen korkeakouluun niin tutkimuksen riisiposliinilasitteista ja sitten valmistuttua aloin soveltamaan sitä tekniikkaa ja lasitteita niin valmiisiin esineisiin ja piensarjatuotantoon ja niin kuin itselleni sopivaksi. Ja siitä on nyt kohta 14 vuotta niin ja ne tuotteet tavallaan koko ajan paranee ja kehittyy. Mulle rakasta on se tekeminen ja se prosessi. Ja no toki sit, kun katsoo valmista esinettä ja näkee sen valon leikin siinä, niin se lämmittää sydäntä, mutta mulle se tekeminen on oikeastaan tärkeintä. Oikeastaan tämä on sitä unelmaa jo nyt. No saada tehdä tätä tosi vanhaksi ja sitten tulla koko ajan paremmaksi, toteuttaa uusia ideoita. Monet miettii tai ostopäätöstä tehdessä, että uskaltaako näitä käyttää, mutta kyllä uskaltaa, että sitä varten mä niitä teen, että ei vitriini, vaan käyttöön.